Moi, olen Marko Juutilainen. Mä oon korva-, nenä- ja kurkkutautien erikoislääkäri. Tällä videolla mä haluan antaa muutaman vinkin siitä, miten koronanäytteen voi ottaa ehkä himpun verran vähemmillä kivuilla. Ja nämä vinkit pitäisi olla aika yksinkertaisesti toteutettavissa. Tämä kameran eteen istahtaminen ei ole mullekaan yhtään, siis tämä ei ole yhtään niin kuin luontevaa, mutta jos tämä auttaa edes jotain lasta, joka menee näytteenottoon, että se näytteenotto olisi edes hiukan vähemmän tuskallista, niin ehkä tämä on sen arvosta. Että siksi mä tässä nyt istun. Mä haluan ensin kertoa tämän videon semmoiset ydinviestit, joita on 4. Eli käytännössä spoilata tämän videon, mutta vasta sen jälkeen näytän sitten käytännössä, että miten mä otan sen näytteen. Eli ne 4 asiaa. Ne on 2 asiaa näytteenottajalle, 2 näytteeseen menijälle. Näytteenottajalle ensinnäkin, kun otat näytettä, niin suuntaa se tikku tuonne korvalehden alareunan tasolle. Se tähtäyspisteeksi. Ja sitten toinen. Jos tikku tökkää vastaan sieraimessa, niin ota pois ja kokeile toiselta puolelta. Normaalisti se on sitten väljempi. Ja sitten, jos olet itse menossa näytteenottoon, niin sullekin 2 asiaa. Kerro sille näytteenottajalle, jos sulla toinen sierain on aina tukkosempi. Se on todennäköisesti tukossa ja toinen on väljempi. Ja sitten toinen asia. Pidä semmoista perusilmettä, eli käytännössä hampaat kevyesti yhteen ja hengitä nenän kautta ja yritä rentoutua niin paljon kuin se on mahdollista. Niin se auttaa näytteenottajaa. Eli nuo 4 asiaa. Mutta ensin mä näytän tämän mallin avulla, että mitä tässä näytteenotossa on tarkoitus tehdä. Eli näytehän otetaan täältä nenänielusta ja sinne nenänielun suorin tie on tätä nenäkäytävän pohjaa myöten. Ja usein tämä on myös kaikkein väliin. Jos tähän ei oikein keskity suuntaan, niin herkästi tuolta sieraimesta se tikku ohjautuu tuonne keskikäytävään. Se tekee kipeätä ja voi aiheuttaa nenäverenvuotoja vaikka mitä. Tätä näytteenottoa ei missään olosuhteessa saa mukavaksi, mutta tämä tapa kuitenkin on vähiten epämiellyttävä. Eli kun menet sieraimen sisään, käännät tikku sinne korvalehden alareunan tasoa kohti ja nenänieluun. Ja sitten itse näytteenotto. Mä menen siis tuosta sieraimen sisäpuolelle ja käännän tikun tuonne korvalehden alareunan suuntaan. Ja sitten kevyellä siirrolla tuonne nyt tökkäs vastaan. Eli tässä, katsokaa sieltä sivusta, tämä tikku kutakuinkin osoittaa korvalehden alaosan suuntaan. Eli tämä on se suunta silloin, kun tikun kärki on siellä, missä sen pitää. Ja sen jälkeen pienellä pyöräyttävällä liikkeellä syvemmälle pari pyöräytystä. Nyt ollaan nenänielussa. Ja ulos. Miltä tuntuu? No ei ole paha. Ei kivuliasta. Joo. Eli tässä. Jos tykkäsit tästä videosta, niin voit painaa tuolta peukkua. Niinhän näissä kuuluu vissiin sanoa. Ja toki voit tilata tämän kanavan. Mä takaan sen, että täältä ei mitään videovyöryjä ole tulossa, että ennemminkin ehkä tyyliin 1 video vuodessa. Ja sekin vaan, jos te katsojat sitä haluatte. Teille saattaa tulla ajatus, että helppohan mun on sanoa, kun mä oon erikoislääkäri ja tunnen nenän anatomian hyvin. Tottahan se on. Mutta mä oon kyllä valmis asettua tuohon tutkimustuoliin myös siihen näytteen ottopaikalle, että multa otetaan se näyte. Että voisi tehdä oikeastaan semmoisen haasteen, että jos tätä videota katselukertoja tulee sanotaan vaikka 50 000,
niin kuukauden aikana. Niin mä istun tuohon penkkiin ja kutsutaan tänne vapaaehtoinen tubettaja ottamaan mun nenästä näyte. Saa ilmoittautua. Nämä tilat, kiitos Kanta-Hämeen keskussairaalan näistä tiloista ja myöskin näytteenottovälineistä. Tämä on tässä. Ehkä nähdään melko piankin mahdollisesti. Moi moi!